Hellrei, kuut morokenelle ja sitä rataa! Nyt ollaan Ivalossa, siis ihan peräferiassa, keskellä korpimettää. No, eikä sitä auta kiertelemään. Me ollaan täällä kaivamassa meteoriittia maasta pois. Kohta se on kyydissä, mutta meissä näyttää teille, mistä tää koko homma lähti liikkeelle. Tsekatkaas tää. Never up, never down, never. Like a flame in a song, clever. Todi, kertokaa. Mistä tämä koko homma lähti liikkeelle? 2017 vuoden lopulla niin Ivalossa oli valtava valoilmiö ja puhuttiin Inarijärven meteoriitista. Ja Ursa kävi etsimässä sitä ja katsoin tota TV-lähetystä Kuopiossa kotoisella ja mietin, että kyllä sen täytyy olla minun takapihalla. Ja nopeita kelausta sitten 11.9. 30 senttiä ehkä. Ja tästä ympäriltä on täysin keltaisena sammalla. On se toki muualtakin, mutta tässä on sitten jännällä tapalla kaatuneita puita. Täällä ei tuommoinen tuuli puhalla ja painealto voisi villyä. Hyvä tämmöistä jälkeä siihen ympäristöön. Mutta tämä on spekulaatio. Jonka jälkeen sitten nämä montut havaittua, niin olin täällä syksyllä ja vietin aikaa ja kävelin pari kertaa siitä ohi, mutta en tohtinut yksin ruveta sitten enempää katsomaan, että mitä se monttu pitää sisällään, vaan sitten ajattelin, että syksyn mittaan sanoin parille kaverille, että mennäänkö katsomaan, mutta ne mieluummin joi viinaa ja sauna. Sitten mietin, että ketään kovia lapiomiehiä, niin Ristolla oli hyvät näytöt siitä, kun tätä mökkiä kaivettiin. Tai supota vielä vähän syvemmälle kyllä tämä mökki, se nostavan operaatio. Mutta kova oli lapioima, niin ajattelin, että Risto on oiva mies kaivamaan meteoriitin ylös. Ja sitten kutuin Riston tänne ja ruvettiin kaivamaan ja melkoinen monttuhan sinne tuli. Päätin kutsua erikoismiehen Lappiin ja ei näkynyt riekkoja eikä siikaa, niin ajateltiin, että kaivetaan eikä tuo. Eikä niissä ole meininkiä niin paljon. Niissä on meteoriitin kaivamissa on ihan eri meininki. Siinä se ruppee kohta meteoriitti valmistumaan ja tuolla ahkiolla se viiään sitten tuvalle. Näin on meininki. Kohta on nimittäin. Tuossa on vähän noita pienempiä kiviä. Että siinä oli semmoinen pikkunen. Mitenkä iso se oli? Metri kertaa metri. Sehän voidaan katsoa sitä kuvasta, missä mittasuhteena toimii haulikko ja hanska. Niin, siitä kun rautakaanki kolahti sen kiveen, että kyllä se on tässä näin. Sitten rupesin lapiolla kaivamaan, niin montako päivää ja yötä myö kaivettiin. Radiossa kuuntelin, että ohjellaan lunta ja kaamus alkanut, pimmeitä oli. Kyllä se isoin kivi, mikä oli näin pinnassa, se otettiin pois sieltä. Sitten niitä kiviä oli enemmän. Eihän me oltettu lopettaa, kun hullut siellä metässä. Kaivettiin kaikki kivet, niin hirmu monttu tuli sitten sinne. Ja meillä oli pikkuinen operaatio, kannattiin kiviä pois sieltä metästä. Ja sitten kun ei ollut lunta, niin millä me ne saadaan sieltä metästä pois. Että tuo moottorikelkki on viime kesänä vähän otti itseänsä, kun puita haki tuolta suolta. Niin sitten me tuli kumminkin yhtäkkiä parikymmentä senttiä lunta ja lapioitiin uralle, kun siellä oli niitä semmoisia pahkoja suolle. Ja saatiin pois melkein kaikki, mutta sitten mietin, että ei vitsi. Ja se kaikista tärkein jäi sinne miettään, se isoin, mikä oli siinä pinnassa. Ivalon kometta. Niin. No niin, eli nyt ollaan Ivalossa. Ajettiin pikkasen eeppiset systeemit erikoismiehen kanssa. Ja mikäs täällä on niin kuin meininki? Lähdetään tuonne mehtään katsomaan, mitä sieltä on löydetty. Tele juuvaa suoraan järvestä, vesi kannetaan, eli juokseva vesi kirjaimellisesti. No niin, nyt ollaan päästy tukikohtaan.
koirat juoksi perässä. No niin, terve, terve, terve. Tuo on punainen piste. Tämmönen. Ollaan Ivalon korvessa. Ja ihan umpimetässä. Umpimetässä täällä keskellä ei mitään. Nyt me löydettiin se, mitä tultiin hakemaan. Tää oli pinnemmässä oleva kivi. Mut sitä syvempää vaan löytyi koko ajan kiviä, niin me kaivettiin tomonttu. Pikkusen aika hulluja oltiin, että otetaan kaikki pois sieltä, niin siitä tuli aika hyvä. Eli ottaa pikkusen pois. Niin. Mut tää oli kaikista päällimmäisenä tämä juttu. Miltä jätkä tuntuu niinku pidellä meteoriittia käsissä? Tavallaan semmosen uskon ja epäuskon välillähän se tunnelmat vaeltaa, mutta itse uskon kovasti kaikkien näytteiden ja muiden perusteella, että meillä on iso kivi käsissä. Kunhan kompassiin se reagoi, viisari heilu päältä vetää se. Harmi, kun se nyt ei ole mukana tässä. Mun mielestä kyllä siistiä pitää meteoriittia käsissä. Ennen pitää. Nyt mie toivon, että tässä kävisi niinku supersankarielokuvissa, jos kun tulisi Venom. Nyt on hyvä, kun on pehmeä lumi, niin voi polvilla olla. Silloin kahdesta kun kivit kun kyytää pois, niin Heikkisen poika nimittäin laulu perkeleitä siihen malliin, että... Kyllä se harmitti, niin sanotaan. Harmitti, niin sanotaan. Oikeesti me ei olisi pitänyt kyllä alkosta ostaa kuin samppania kuulua. No melkein olisi kyllä. Mutta mehän vielä käydään kylillä. Totta. En minä arvon, että tämä näin helppoa, että meteoriitti käydään ja sitä kerätään vielä alkkoon. Mutta maanantaina Ivalon alku menee varmaan 10 aamulla kiinni. Se on jo maanantaina valmiiksi kiinni. Mutta niinku, mitä täällä on kahdestaan meukattu, niin... Voi vittu, että olisi päästy helpommalla, kun täällä olisi ollut joku toinenkin. Tai kolmaskin lisänä. Mutta kyllä se tälleenkin tuli kyytiin. Mä vedän sen vaan siitä. Että jos tuotetaan normaali kivi, niin tää on niinku koomisin juttu ever. Idiotit ajaa Lappi kaivamaan kiveä. Mutta niin, hyvä hyötyliikunta. Eihän siinä mitään. Mut nyt tuli luntisista oviosta ja saatiin se pois, niin nyt se on omilla mailla. Vieläpä voi sanoa, että Bisonin mafia-avustuksella oikein helpolla. Sehän suorastaan niinku kellahti siihen ja miehiä vähän paleltiin ja sitten tuotiin meteorit kämpille. Että oikeastaan se, missä nyt ollaan, Inarijärven etelä. Ja tuossa kun katsotaan sitä komeetan tippumista, missä sveitsiläinen mökkiläinen on sitä tuosta Nangonvuonon perältä kuvannut, niin voidaan nähdä, että se oikeastaan vetää sinne eteläpuolelle ja sieltä me käytiin se nyt kaivamassa. Ja sehän oli ennustettu eteläkaakko, niin sattui just. Se on justiinsa se paikka. Ja metässä tuollainen monttu, mikä tuossa aikaisemmassa kuissa näkyy, niin sellainen... Mitä nyt on katsottu suomalaisia meteoriitteja, niin meillä on tuossa tuommoisena kiuaskiviksi menossa samankokoisia niin kuin tässä pöydällä metallivalumia ja ruostekohtia näkyvää mielestäni kondristi 4 tai H6, mitä nyt tällä lyhyellä avaruusuralla on sitten saanut tutustua. Tämän kokoisia kimpaleita on museossa, mutta meillä se pyörii tässä menossa kiuaskiveksi. Niin, noita on. Noitahan on lähetetty tutkittavaksi, vaikka minkä koko, ei nää isoja kuin ne pienempiä ne on, mutta näitä on kyllä, että jos tääkin on sitä, että tää on sitä niinku vierestä. Onko katkenut kärki tai murtunut vai onko naapuri kivi, joka on graniittia, sitähän me ei vielä tiedä. Niin, mutta noita on. No, kivet on pihassa, näytteet on lähetetty. GTK:lle. Lähetetään vielä moneen muuhunkin paikkaan. Lähetetään kiuaskiveen hämäykseksi. Se, että löytyy yli 10 kertaa suurempi meteoriitti. Tässä kai puhutaan termillä, että tämä oliko löydös. Eli sen täytyy olla sekä pystytty kuvaamaan että löydetty myöhemmin. Ja tämä olisi ensimmäinen Suomessa
koskaan meteoriitti, mikä on pystytty kuvaamaan ja mikä on myöhemmin löydetty, ja se, että se on suurin Suomeen tippunut yksittäisenä säilynyt kivi, niin tämähän on pirun kova juttu. Niin. Semmoista ei vielä ole Suomessa eikä ole ihan monessa muussakaan maassa, että kyllähän kiviä on löytynyt ja niin edelleen, mutta ei ne ole nauhalla, ne on jossain perimäkertomuksissa. Ja... Niin, mutta oliko Venäjällä yksi tuommoinen muuten? Tseljabinskin se, mikä on tippunut järven jäälle, ja se oli rautameteoriitti, nämä on kivimeteoriitteja, ja rautameteoriitista mun mielestä niin se on jonkun verran painavia, mutta se oli koko kylää nostamassa sitä kiveä. Niin oli, se oli hirveä porukka, mutta se oli se, mikä oli nähty. Nähtyä meteoriitteja, niin niitä ei ole niin löytynyt, ja sillä ne varmaan ne Ursula ettikin niitä ihan innoissaan, kun ensimmäinen nähty iso, ja siellä joku osannut laskea, mihin se on tippunut, mutta ei natsannut se löytäminen. Se on meillä nyt tässä käsissä ja katsotaan, kellekä me tämä myydään. Ja minkä kokoisessa palasissa. Laitetaanko tämä storeen myynti? Laitetaan meteoriitin kappaleita totta kai. Ensin otetaan se varmistus, niin saadaan hinta kohdalle. Tai ennakkovaraille myydään graniittia hyvällä innolla. Ei voi jo pistää SFT-verkkokauppaan kanssa muutama kimpale ja... Metorimarketti. Ja nämä ja muut hauskat eräilytarinat niin tarjoaa jatkossa Nangu Vuonon erään.